ostoa vähän maistaa. Mutta aina kun mä räppään, niin menikö niin kumaa, et ei luule, että aurinko paistaa. Silloin kun mä räppään, niin järki on karmee. Aurinko alkaa paistaa vai keskellä talvee. Aurinko paistaa Suomessa ja se vie pois kaikki teidän huolet. Ha! Ja seuraava sana on postimerkki. Mikä? Postimerkki. Postimerkki, jou, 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 jou. Se on Roope Salminen, ei mikään Erkki. Mitäs tarkoitan lähteä postiin? No postimerkki. Todellakin ilman sitä saatat kuolla. Ja mä oon vähän niinku postimerkki, meidän saat mua nuolla. Vihkatappi. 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 Joo. Okei, okay. Joo, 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 okei, okay, okei. Okay. Kun mä tuun taloon, nyt ei mielessä se on tosi ihkaa. Ja ne alkaa valuu mahlaa ja pihkaa. Todellakin se on MC Pihkatappi. Ja kun mä tuun taloon, multa aukee nappi. Mun tekee mieli ottaa vaatteita päältä. Kaikki pihkatappit lähtekää menee täältä. Koska on turha alkaa empii. Mun pihkatappi on sua pidempi. Jääpala, jääpala. Joo, jääpala. Todellakin Roope Salminen, älä mulle ala. Todellakin, tää ei oo mikään testi. Tää ei oo mikään fan, mut sä jäät toiseksi. Tajut sä, jäät. Jää pääs, pää jääs, mitä ikinä mihin päädynkään. Holy shit, todellakin, antakaa mun lisää rahaa. Tai ainakin vähintään jää palaa. Tikkari! Ja sitten mennään siihen tikkariin. Voisko kaikki alkaa heiluttaa fikkariin? Tai jotain muuta, heiluttakaa vaikka käsiä. Todellakin ei mitään järkeä tässä rapissa. Joo joo, mutta vaikka mä tiedän, että mun flow on pimeä, niin baby, mulla on sulle parikin tikkariin, jota sä voit tulla. Roope Salminen! Mikä? Roope Salminen! Roope, tää viimeinen vai jatkuu? Ei oo! Okei, okay, no joo, joo, okei. Okay. Hei, hei! Aiheen on Roope Salminen. Ja sä tuut huomaamaan. Mä oon Suomen räppitaitoisin juontajaa. Mut ootko kukaan jaa jo en? Hädin tuskin Heikki Haasonen. Joo, tota. Ja sit mennään intoleranssiin. Ja sitten mennään mun omaan tanssiin. Joo, todellakin tää tapahtuu pian. Tää mut verkkaus koreografia. Ja viimeinen sana on putousfinaali. Mikä? Putousfinaali. Okei, okay, joo, joo. Okei, okay, okei, okay, hei, hei, hei. Oh, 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 oh. Joo, tää näytöpaikka menee maaliin. Nyt on aika sen putousfinaaliin. Todellakin paras jakso tää sit on. Vastakkain Akene, Abdul ja Nitro. Kuka niistä voittaa? Nyt on vain poika. En mä tiedä, mutta kyllä kaikki niistä hoitaa. Et voidaan ees huonikin tulla tänne teitä häiritsee. Todellakin se putousfinaali. Jos se dikkaat, niin pistäkää ääntä. Huutakaa kaikki mene sisään. Jos ette aio tänäkään kanavaa kääntää. Kun mä sanon putous, te sanotte finaali. Putous, putous. Kun mä sanon putous, te sanotte finaali. Putous, finaali. Putous, finaali. Seuraavaksi, jos muistan oikein, niin mennään viikkokatsauksen pariin. Noni, hopi hopi, katsomoon. Ei siinä ollut koko jakso. Mene katsomoon katsomaan loput.